mä oon Iira Uotila, mä oon tän kesän 2019 ensimmäinen museokarttaseikkailija. Mä oon tämmönen valokuva-, video- ja taideyrittäjä Tuusulan Kellokoskelta. Ja mä oon tässä Helsingin HAM taidemuseon ulkopuolella. Tässä on tämmönen kultainen bussiteos Pavel Althamerilta, Altheimerilta. Mut mä oon menossa sisään, siellä on Ellen Teslevin näyttely. Mä oon tosiaan enemmän tutustunut tohon Helen Sherpekkiin, joka on tämän saman aikakauden taiteilijoita. Mut mä en oo ennen oikein niinku edes nähnyt livenä näitä Ellen Teslevin töitä, joten super excited. Tää on mun ensimmäinen kohde, tää HAM. Ja tästä mä menen sitten tänään junalla Harjavaltaan ja sitten Vaasaan ja Tampereelle. Ja täällä on monta ihanaa museota tällä mun reissulla, ja tää kestää yhteensä 5 päivää tää mun reissu. Mut joo, tulkaa tosiaan seurata mun reissua. Mä julkaisen, tai museokortti julkaisee yhteensä 2 videota tältä mun reissulta, ja sit tulee vähän kuvia ja semmosia niiden Instagramiin. Mutta joo, pidetään hauskaa, ja nyt mennään kattoo ja fiilistelee Ellen Teslevin töitä. Junaan sinne Harjavaltaan ja puhutaan niistä museoista lisää siellä Hotlalla. See you then. Huomenta. Tukka sekaisin. Täällä on nukuttanut täällä hiiteharjussa. Mä nyt varmuuden vuoksi vielä kertaan, mitä eilen oli. Mä juttelin, koska mulla taisi olla ihan väärä sulinaika tässä kamerassa. Kamerassa niin siinä käy, kun ottaa valokuvaa ja video sekaisin, niin saattaa jäädä asetukset vähän pieleen. Mutta ei se mitään, ne uudestaan. Joo, niin tosiaan ihan mahtavia värejä siellä Teslevin työt. Aivan upeita. Varsinkin just ne Firenzen ajan semmoset, niissä oli ne värit niin ihan mielettömiä. Sitten mä näytin siihen loppuun vielä noita Tove Janssonin freskoja, juhlat maalla ja juhlat kaupungissa. Ne oli kans siellä HAMissa näytillä, ja sitten oli vielä se Paul. Ei, koko ajan minä sanon Paul Osipov, ei Paul Osipov, kun Pavel, se puolalainen taiteilija Pavel. Mä laitan sen tähän ruutuun sen nimen. Mut joo, niin siellä oli kans tosi mielenkiintoisia muun muassa videoteoksia. Tykkäsin tosi paljon. Sitten mä juttelin eilen kanssa siitä tästä yksistä reissaamisesta. Siis ihan yksi mielettömiä juttuja, mitä tapahtuu, kun reissaa yksin, on se, että tapaa niin paljon erilaisia ihmisiä. Mäkin juttelin eilen 3 ihan erilaisen tyypin kanssa. Ensimmäisen kanssa ensimmäisessä junassa, semmonen IT-alan konsultti, me juteltiin niinku ihan kaikesta niin kuin taiteesta, valokuvaamiseen. Hän oli myös itse asiassa filmivalokuvaaja. Ja me juteltiin siitä aihealueesta ja sitten kaikesta niin kuin leffosta ja ihan mistä nyt ihmiset voi jutella. Kaikkien henkiseen kasvuun ja kaikkea. Ja sitten seuraavassa junassa mä juttelin yhden TV- ja videoalan, TV- ja elokuva-alan opiskelijan kanssa. Kun mä sitten tulin tänne Harjavaltaan, niin sitten siinä asemalla sattui olemaan tämmöinen Dimitri, joka sitten oli kans tulossa tänne. Ja kun mä olin silleen, että miten sinne pääsee,
kysymään siinä niinku apua ja sitten oot sä menossa, että are you coming, että let's go. Ja sitten ihan sikakiva, me juteltiin niin kaikesta ja naurettiin ja sitten mistä mä olin tosi liikuttunut, niin se näinkin pieni asia, kun se menti ostaa sitten eväitä kauppaa. Ja sitten se osti omenia ja se tarjosi toisen sen omenista mulle, vaikka se oli nälkä. Mä yritin kieltäytyä, mutta... Ei, mutta siis ihan niin tämmöiset niinku pienet vähän niinku tämmöiset positiiviset kanssakäymiset ihmisten kanssa ja tämmönen tämmönen vastavuoroinen kommunikaatio ihmisten välillä. Tosi niinku tärkeä, tosi kivasti sanottu, mutta siis ne on tosi tärkeitä juttuja. Ne on ihan mahtavia juttuja, minkälaisia ystäviä ja niinku ihan vaan niinku tämmösiä yhden päivän tuttuja ja tämmösiä ihmisiä tapaa. Mut siis mahtava juttu ja tsemppaan todellakin semmosia ihmisiä, jotka ei ole reissannut yksin, niin et sä periaatteessa koskaan yksin niin matkalla, koska kun sä oot yksin, niin sä tapaat aina uusia ihmisiä. Mut joo, me oltiin tosiaan sen Dimitrin kanssa aamupalalla just äsken ja nyt tuolla on aika pilvisen näköistä. Koska mulla on täytyy toivoa, että ei ole sataa, koska mulla on semmonen parinkymmenen minuutin kävely sinne museolle tänään ja sit vielä tunnin kävely takas päivän päätteeksi tonne juna-asemalle. Mut joo, ei auta muuta kuin kamat kasaan ja lähtö Seiderkreutzin museoon. Tälle ei nyt valitettavasti ollut hirveästi käyttöä tälle museokortin seikkailijan aurinkoliipalle, koska siis tähän nyt on aivan timantti. Go. Ihana järvimaisema. Miten outoja ja kauniita rakennuksia. Katsotaan. Tiedätte nyt nää kunnolla. Ehkä tänne pääsee lähemmäs. Täällä me ollaan. Hirveä tuuli. No täällä me nyt ollaan. Kuulin tuossa muuten yhdeltä naiselta, että mä olin saanut semmosen opastuksen tonne Seiderkreutzin asuintiloihin. Ja mennään sekkaan, jos mekin saatais, niin sinne kun mä pääsee vaan oppaan kanssa. Meillä kävi kuka ihan sairaan huipputuuri, koska me saadaan nyt ihan privakierros täältä museon amanuenssilta Satu Tenhoselta. Moikka! Tervetuloa Emil Seiderkreutzin museoon. Nyt ollaan täällä Emil Seiderkreutzin taiteilijakodissa Harjulassa, Harjavallassa. Tämä koti on rakennettu vuonna 1914 ja on siis vähän yli 100-vuotias talo. Taiteilijakoti Harjulla on kaunis yhdistelmä erilaisia kulttuureja ja esineistöä sekä kotimaasta että ulkomailta. Ja tässä näkyy taiteilijan kirjoituspöytä, jonka ääressä hän muun muassa kirjoitti kirjeitä. Valokuvissa näkyy lisäksi taiteilijan tuttuja ja sukulaisia ystäviä vuosien varrelta. Täällä ruokasalissa ruokailivat taiteilijan lisäksi myös lukuisat hänen ystävänsä, jotka vierailivat täällä Harjulassa. Kodin ympärillä tai vieressä virtaa Kokemäen joki. Jokimaisema oli tärkeä myöskin Emil Seiderkreutzille hänen eläessään. No nyt me ollaan täällä museon työn jälkeen veistosnäyttelyssä. Tässä näyttelyssä kysymys on Emil Seiderkreutzin veistostaiteesta. Museon kokoelmassa onkin satoja hänen veistoksiaan ja suuri osa niistä on nähtävillä tässä monipuolisessa kokonaisuudessa. Emil Seiderkreutzin veistostaiteessa esiintyy monenlaisia aiheita, mutta yksi tosi näkyvä aihe ja rakas taiteilijalle oli hevoset. Tässä kuvassa näkyy just tämä Emil Seiderkreutzin sirkushevonen, joka on pystytettynä Raumalla ja myöskin täällä Harjavallassa museon pihalla. Huomenta tosiaan täältä Vaasasta. Mä tulin tänne tosiaan eilen illalla tosi myöhään. Otin kylvyn ja menin nukkumaan. Juna oli myöhässä ja tolleen, niin sen takia mä jatkan tänään nyt aamulla. Mut tosiaan eilen mä kävin siellä Harjavallassa Seiderkreutzin, Emil Seiderkreutzin museossa. Muutamat kertaa mä olin Seiderkreutzin videossa. Mut siis aivan ihana paikka, siis siellä on niin paljon kaikkea. Mä en kerran edes näkee varmaan, en mä tiedä, kun ehkä 70%, jos sitäkään oikeasti, mitä kaikkea siellä on. Muun muassa yksi
siis se Maahien temppeli, niin ihania raidallisia rakennuksia, mitä mä en kerennyt mennä katsoa lähempää tai ottaa kuvia niistä tai mitään. Niin mä näen tuosta puhelimesta, että näettekö te sen tarkentaakseni, niin ei nyt sen tarkentanut muuhun, tänne. Noin, niin tommosia kaikki aivan ihania raidallisia rakennuksia. Sitten mä en olisi kerennyt siellä Patsaspuistossa käymään, sielläkin oli mä näin ne vaan mitä oli siinä edustalla. Muutenkin tosi mielenkiintoinen tyyppisesti, ihan niin storya jotenkin siellä. Just kun saatiin se priva-opastus, ihan siis loistava niin kuin, juttu muuten, mutta siis kannattaa mennä opastukseen, koska siinä on ihania tarinoita niin kuin sieltä, just sieltä asuintiloista ja sitten muutenkin. Ihan siis loistava muutenkin tämä henkilö. Mä kävin itse asiassa Järvenpäivä, jossa pääsi museokortilla, niin kävin luennolla Cerecrutista. Ja kun siinä pystytettiin myös hänen yksi patsas, niin se vähän niin kuin pyöri sen ympärillä ja sitten siinä oli vähän historiaa tästä Amy Cerecrutista. Todella mielenkiintoinen tyyppi jotenkin. Just sitä, että se ihannoi sitä niin kuin työläiselämää niin kauheasti, oli itse tämmöinen aatelinen ja sitten se oli vähän outo lintu kylällä, koska se oli just semmoinen, siihen aikaan ei näitä taiteilijoita kauheasti ollut ja sitten meni niin kuin ovelle just kysymään, että onko teillä mitään näitä teidän niin kuin tämmöisiä jotain työvälineitä ja tämmöisiä esineitä, kun se keräsi niitä sinne Maahengen temppeliin just kaikki ja se halusi tallentaa sen semmoisen työläiselämän sen ajan niin kuin, työläiselämän ja sitten tosi kauniita veistoksia, voi vitsi. Joo, sitten siellä oli se japonisminäyttely, missä oli ainakin 5 eri japanilaiselta näyttelijältä, taiteilijalta näytillä noita teoksia. Teemana oli tämmöinen niinku illuusio ja se oli tosi makeat juttuja, tosi erilaisilla tavoilla esitetty illuusio. Siellä oli semmoisia sermejä ja viuhkoja ja sitten oli tämmöisiä niinku, tosi niinku, tieteellisesti tavallaan tiede- ja taidekohtaa. Mun ihan lemppari oli semmonen, että oli tehnyt semmosia malleja tai semmosia niinku esineitä 3D. Nyt mä en saa puhuta. 3D-printerillä oli tehnyt erilaisia esineitä, jotka näytti peilistä ihan toiselta. Siis miten makeasti se oli tehnyt niinku esineet silloin niinku risti, hertta, ruutu ja pata. Ja sitten näytti peilistä, että siinä oli vain herttarivi. Ja sitten semmoisia erilaisia muotoja kaikki. Siis ihan tosi makea. Se oli ihan mun oikeastaan lemppari siitä näyttelystä. Nytten seuraavaksi mä menen Kuntsin modernin taiteen museoon. Mutta se jää seuraavaan videoon, koska nyt mä menen aamupalalle. Ja sen jälkeen mä aloitan seuraavan videon täällä Museoportin kanavilla. Elikkä pysykää kuulolla ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!